No niin, ollaan jälleen PowerPointin puolella ja ollaan tuossa aikaisemmin kokeiltu, että miten luodaan esitys täysin tyhjistä, mutta mehän voidaan myöskin käyttää olemassa olevaa tiedostoa esityksen luomiseen. Eli jos mulla on vaikka nyt, no siis ainakin Wordin tiedostot ainakin tällä hetkellä tuettuna, että mulla on vaikka joku raportti vaikka olemassa esimerkiksi tai esitys jostain aiheesta dokumenttina, niin mä tarvitsen sitä vaikka esimerkiksi sitten vielä esityksen PowerPoint-muodossa, niin mä pystyn pyytämään PowerPointia luomaan sen esityksen tiedoston pohjalta. Joo, tämä olisi kätevä, varsinkin Exceleissä, kun haluaisin esittää tuloksensa Excelistä. Niin. Joo. Ymmärtääkseni Exceli ei ole vielä tuettuna. Eli muun muassa Word löytyy, mutta niin Exceli ei ole vielä tuettuna, mutta siis sehän olisi mahtavaa, että se tulisi sinne. Ja varmasti tuleekin jossain vaiheessa. Mutta sitä päivää odotellessa kokeillaan Word-tiedostolla. Eli sanotaan, että luodaan esitys tiedostosta. Eli mä klikkasin tuota. Sä voit totta kai kirjoittaakin sen tänne promptiin, mutta mä nyt klikkasin tuosta. Ja tosiaan Copilotissahan toi kautta viivaana kertoo, että ruvetaan niin jotain tiedostoon viittaamaan. Ja nyt kun mulla täällä OneDriveissa löytyy esimerkiksi tiedostoja, ehkä tämmöinen kuvitteellisen kakkutehtaan ympäristöraportti vuotta 24, miten paljon päästöjä on tullut esimerkiksi tästä kakkutehtaasta mun kuvitteellisessa ympäristössä, niin mä tarvitsen siitä vaikkapa tämmöisen slideshown johonkin niin, johtoryhmän kokouksen vaikkapa. Ja mulla ei oikein aikaista lähtenyt oikein auki kirjoittamaan esitykseksi siitä mun tiedostosta, niin annetaanpas Copilotin hoitaa se. Eli Copilot lukee nyt sen tiedoston lävitse ja suunnittelee, että mitä siihen tarvitaan. Ja nyt nämä, mitä tässä näkyy, niin nämä on niitä aiheita, mitä siinä dokumentissa on. Tällä kertaa se osaa myöskin kertoa prosenttimäärän, että kuinka valmis oltiin. Ja miltäs meidän kakkutehtaan ympäristöraportti näyttää? Eli se on se otsikko siinä dokumentissa, okei, agenda, se on ottanut sen sisällysluettelosta, johdanto, joo, energiankulutuksen jakaumaa, säästötoimenpiteitä, päästömääriä, ja kuten huomataan, niin kuvien kerran, eli se on itse... generoinut kuvat. Joo, eli näitä kuvia ei ole siinä Wordissä, vaan se on itse generoinut nämä kuvat tähän niin kuin aiheen mukaan. Ja sanotaan, että aika hyvä esitys. Ehkä toivoisin lisää kuvia, että tähän voisin vaikka nyt kertoa, että lisää kuva energiasta. Katsotaan, miten meidän käy. Saadaanko siihen vaikkapa kuva? Tämä ollaan mitä tahansa, nyt tuli aika laaja aihe. Kyllä, joo, jälleen kerran vähän huono prompti, mutta katsotaan, miten meidän käy. No mutta eipä yhtään hassumpi, kyllä mä tämän ihan nostan. Tämä on ihan hyvä kuva, eli voidaan lisätä myöskin kuvia sinne halutessaan. Mutta siis todellakin niin, mitä tehtiin, eli meillä oli olemassa oleva Word-dokumentti, niin sen perusteella luotiin PowerPoint-esitys muutamassa sekunnissa. Joo, ja tämä on kyllä semmoisilla ihmisillä, ketkellä on vähän aikaa, niin kuin monesti, niin tämä on kyllä ihan oikeasti semmoinen, millä saa aikaa säästettyä aika paljon. Vähän pikkukäsityöjuttuja, mutta jos on kiire, niin kuin monilla on, niin ihan oikeasti kätevä, erittäin hyvä. Kyllä, erittäin näppärä ominaisuus.